Hyvää huomenta sulle täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus parantaa ja heittää Raamattukoulusta. Mun nimi on Petra ja jatketaan edelleenkin, niin kuin tässä muutamana päivänä aikaisemmin, täältä toisen korintolaiskirjeen 4. luvusta. Tällä kertaa luen jakeesta 8, jossa Paavali kirjoittaa, että me olemme kaikin tavoin ahtaalla, mutta emme umpikujassa, neuvottomia, mutta emme toivottomia. Ja jakeesta 9, vainottuja, mutta emme hylättyjä, maahan lyötyjä, mutta emme tuhottuja. Ja Paavali kirjoittaa tässä nyt siitä, miten hän joutui evankeliumin tähden kärsimään. Miten kun hän julisti evankeliumia, niin hän tuli vainotuksi, hän tuli hyljeksityksi, hän oli ahtaalla ja vaikeissa tilanteissa, jossa ei aina tiennyt, että miten pitäisi toimia ja niin kuin tuntui, että omat neuvot loppuu. Ja Paavali kuvailee tässä sitä kärsimystä. Ehkä joku teistä, joka katsoo tätä videoa, niin saattaa olla vastaavassa tilanteessa itse just nyt. Sen tähden, että sä seuraat Jeesusta, että sä palvelet Jumalaa. Sä oot valinnut kulkea sitä tietä, jonka hän on avannut sulle. Ja ehkä sä oot saattanut joutua eri tavoin niin kuin vainon tai lyöntien kohteeksi tai neuvottomiin tilanteisiin ja ahtaisiin tilanteisiin. Tämä on niin ihana näkökulma, mikä Paavalilla on, tosi rohkaiseva mieleen, kun jos luet tältä Raamatusta Paavalin elämästä, niin hänen elämänsä oli todellakin aika hurja. Ja kiitos Jumalalle, että hyvin harva meistä on joutunut tämmöisiä kokemaan evankeliumin tähden, mitä Paavali joutui kokemaan. Mutta me saatetaan myös muissa elämäntilanteissa kokea niin kuin sitä, että me ollaan ahtaalla, neuvottomia, että me ollaan maahan lyötyjä jopa ja vainottuja. Esimerkiksi tällaisena aikana, kun nyt on ollut tämä koronakriisi, niin monta kertaa oikeastaan kaikki ihmiset on neuvottomia. Ei edes maiden, niin kuin valtioiden päättäjätkään oikeastaan tiedä, mitä pitäisi tehdä, koska tällaista ei ole ollut aikaisemmin, niin ei kenelläkään ole niin kuin inhimillisesti ajatellen niin kuin mitään ratkaisuja olemassa. Ainoastaan Jumala tietää, miten tämän tilanteen voi ratkaista, miten tästä voi mennä eteenpäin ja mikä on viisas päätös ja mikä ei ole viisas päätös. Monessa tilanteessa me voidaan kokea olevamme neuvottomia ja niin kuin joudutaan puntaroimaan, että mikä on oikea valinta, mikä on oikea päätös, miten meidän pitäisi tehdä. Me voinut ehkä tuntua, että on ihan umpikujassa, varsinkin justiin, jos on joutunut olemaan kotona karanteenissa tai ehkä kuuluu riskiryhmään, ei ole voinut tavata ihmisiä, on ollut viikkokausia, kuukausia niin kuin suljettuna vaan omaan kotiin ja pienissä ympyröissä. Se voi alkaa käydä psyyken päälle ja se voi niin kuin alkaa todella tuntua ahdistavalta ja masentavalta, koska meitä ei ole luotu elämään sillä tavalla eristyksissä toisistamme. Me on voinut tuntua todella, että on niin kuin umpikujassa, että ei pääse enää mitenkään eteenpäin, että voiko niin kuin enää palata edes siihen normaalielämään. Ja täällä todellakin, tämä on niin kuin rohkaiseva sana mun mielestä ihan mihin tahansa elämäntilanteeseen, jossa kokee näitä tunteita, että mä olen ihan maahan lyöty. Ehkä joku läheinen ihminen on just kääntänyt sulle selkäänsä tai ikään kuin puukottanut sua selkään tai lyönyt sut maahan kuvannollisesti tai ihan konkreettisesti. Ehkä sä oot joutunut kokemaan hirvittäviä asioita työpaikalla tai perheessä tai naapuruston taholta jossakin ihmissuhteessa. Niin että vaikka me oltais maahan lyötyjä, niin me ei kuitenkaan olla tuhottuja niin kauan kuin sussa henki kulkee. Sä et ole vielä tuhottu, vaan Jumalalla on mahdollisuus ja kyky nostaa sut ylös siitä tilanteesta, missä sä oot. Ja vaikka sä kokisit olevas minkälaisessa umpikujassa, niin sä et oo toivoton. Koska niin kauan, kun sä oot niin kuin vielä, kun sulla vielä elämä kulkee, niin sulla on toivo. Jeesus on se tulevaisuus ja toivo. Vaikka me oltais kuinka ahtaalla, niin me ei olla umpikujassa. Meillä on aina tie ulos. Jeesus on tie. Totuus ja elämä. Hän on tie. Ja hän pystyy tekemään tien sinne, missä ei näytä olevan mitään tietä. Sinnekin, mikä näyttää umpikujalta. Ja vaikka sä joutuisit kokemaan ja kärsimään vainoa sen tähden, millainen sä oot, tai kuka sä oot, tai mitä sä teet. Jos sä joutuisit kokemaan vainoa Jeesuksen tähden, niin sä et kuitenkaan ole hylätty. Vaan sulla on taivaallinen isä, joka rakastaa sua. Joka ei koskaan hylkää eikä tässä, joka on aina luvannut uskollisesti olla sun rinnalla. Ja
se, mistä sä oot niin kuin evankeliumin tähden joutunut luopumaan, niin senhän on luvannut antaa tällä sanassaan 100-kertaisesti takaisin. Pidä kiinni siitä lupauksesta. Mä koen, että tämä varmasti on nyt jollekin, joka tätä katsoo. Pidä kiinni siitä lupauksesta. Että vaikka susta näyttää siltä, että kaikki ihmiset sut hylkää, kaikki kääntää sulle selkänsä, niin hän on luvannut antaa 100-kertaisesti takaisin. Ja mä Jeesus kiitän siitä, että just tänään, niihin elämäntilanteisiin, joissa itse kukin on, että olipa ne isompia tai pienempiä haasteita, tilanteita, missä voi tuntua neuvottomalta tai yksinäiseltä, ahtaalta ja niin kuin toivottomalta, niin kiitos Herra siitä, että sinä oot toivo, sinä oot tie, sinä olet se uskollinen, joka et koskaan hylkää etkä jätä. Kiitos, että sinä oot Herra meidän toivo ja meidän tulevaisuus. Mä kiitän Herra sun ihmeestä ja sun ratkaisusta jokaisen elämää, nyt joka tätä katsoo ja kuuntelee. Ja kiitos Herra, että sä tiedät heidän elämäntilanteensa ja sä tuot just tähän päivään sen ihmeen, mitä tässä päivässä tarvitaan Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että sulle ei ole mikään mahdotonta. Me saadaan luottaa sun apuun. Ja sä oot oikein tervetullut lähettää meille sun rukousaiheita sähköpostilla, että me voidaan yhdessä sun kanssa rukoilla. Yhdessä sun kanssa vielä niin kuin rukouksessa oikein valmistaa tietä sille, että Jumalan ratkaisut saa tulla sun elämää. Ja sä voit lähettää ne sähköpostilla osoitteeseen info@arken.org. Ja jos sä oot tullut siunatuksi näistä videoista ja toivot, että me tehtäis näitä lisää ja jatkettais näiden aamuvideoiden tekemistä, niin voit mielellään antaa siitäkin palautetta ja klikata sieltä sitä tykkää-nappia, jos sä niin kun haluaisit nähdä lisää näitä videoita. Ja kannattaa tilata tää TV Arkenin YouTube-kanava, niin silloin sä saat aina muistutuksen ja klikata sieltä sitä pientä kellonkuvaa. Niin sit sä saat aina muistutuksen, kun uusi video tulee. Sieltä tulee myös muuta Arkenissa tehtyä materiaalia, sekä suomen että ruotsinkielistä. Mutta silloin tulee myös muistutus näistä aamuvideoista. Mä haluan toivottaa nyt sulle oikein siunattua, ihanaa päivän jatkoa. Ja muista, että jos sinä oot taivaan isälle aivan korvaamattoman rakas.